sä tiedät, että jos tarkastajat tulis nyt, niin sä saisit sakot. Sun täytyy poistua nyt. Älä koske muun tai mä huudan vitun hullu äijä. Nousepas nyt. Kamo, mihin mä nyt meen? Tää on heitteille jättö! Ei. Mitäs saatana? Mä en näe mitään. Tule tänne sisälle, niin voin ottaa sun harteilla. Ei. Anteeksi, sitä mä en tee, mutta mä voin ottaa kyllä poliisit, jos sä haluat. Mulle tosi tärkeitä arvoja on just tasa-arvo ja rehellisyys just itseä. Laittakaa kaikki vittu! Feminismi on mulle tärkeää siksi, että... Mä tapan itteni! Vittu tapa, please! Hädässä ystävät tunnetaan vai miten se menee? Huomenta. Mä huomasin, että sä et ollut vastannut mun ääniviestin eilen. Onko sun kaikki hyvin siellä? Halo? Halo? Joo, on.